Kauan tämmönen peli yleensä kestää? Pidetään vaan huoli, että kukaan ei tuu tähän huoneeseen. Mä oon Vesa, mä toimin DM-nä eli Dungeon Masterina eli pelivetäjänäkin näin. Tulee hyvät pelit. Onks kaikki hyvin? Olet kyllä aika mystinen mies. Kuka on Joakim tämän hahmon ulkopuolella? Heidi on siis ammatiltaan poliisi. Se on aina roolissa. Poliisi. Ollaanko me voitettu jotain? Mitä teillä oikein meneillään? Tehdään niin, että repikää toi paperi ja painokaapa vittuun meidän kämpistä.